Poika. Täällä. Täällä. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Istukaa nyt. Istukaa. Mitä? Hän istuu jo. No hyvä. Minä tahtoisin teille laulaa Suomen laulun. Minä isästä kuulin. Miten te tulitte? Hyväkö matka oli? Kyllä, ihan hieno matka oli. Oikein hyvä. Mikä sinun isän nimi oli? Mikä sinun isän nimi oli? Isän nimi minulla oli Emil. Emil Rantala. Rantala Emil. Mistä päin hän oli kotoisin? Oulusta syntynyt, Oulusta syntynyt oli. Minä olen täällä syntynyt Karjalan, ennen oli karjalais-suomalaisen se Karjala. Onko sinulla käynyt sukulaisia täällä Oulusta? No nyt en ole jo oikein kauan, en voi puhua suomen kielellä. En näe suomalaisia. Jo isä on kuollut 43-vuotena. No niin, mitä muistan niin? Hänen lauluja laulan. Soutelin mä kerran kultani kansaa ongella järven suussa. Ja kuulin mä linnun lauleleva siellä kaukana lehtipuussa. Kyselin mä linnulta nimeä, niin se vastasi viekkaasti. Ystävyys, lempi ja rakkaus ei kestä kuin päivän ja kaksi.